Hei kaikki katsojat! Tässä videossa esittelen teille mitä kaikkea Discord ja Minecraft-palvelimen Kuparicraftin ylläpito on sanonut. En tahdo loukata ketään, kenen viestejä tässä videossa tulee näkymään. Tämä video on vain viihteelliseen tarkoitukseen, äläkä ota siitä itseesi. Tilaa ja tykkää tästä videosta, sillä muuten Mastersapsu tulee ja laittaa sinut 10 tunnin muteille. Tässä ensimmäisessä kuvassa Happylaama, Kuparicraftin harkkakoodaaja, kertoo pitävänsä Gaycornhubista. Kuparicraftin ylläpito osaa myös skibidikieliä, joka ei ole yhtään yllättävää heidän ikäänsä nähden. Kuparicraftin ylläpito myös kieltää sigmasanan käytön, sillä muuten joku voisi haukkua heitä epäsigmoiksi, joka ei sopisi 9-vuotiaille muksuille. Tässä kuvassa Mastersapsu, Kuparicraftin päävalvoja aka Sapsukkatäti, antoi 10 H-mutet siitä, että hänelle viittuillaan kello 8 jälkeen, sillä hänen piti olla jo nukkumassa, eikä voinut enää jatkaa keskustelua. Seuraavassa kuvassa CatWarrior 121, Kuparicraftin valvoja myöntää olevansa rasisti. Tässä kuvassa Kuparicraftin päävalvoja kiristää Jokumään 20, olemaan hiljaa. Mutta kiitos videon katsomisesta, toivottavasti näemme jälleen seuraavan videon parissa. Muista tilata kanava ja tykätä videosta, jos et ole sitä vielä tehnyt.